No niin, se olisi vielä aamua tässä. Mulla oli pieni juttu. Mä oon sitä nyt ihmetellyt tässä jo jonkun aikaa. Miten se voi olla mahdollista? Miten se voi olla mahdollista? Ei se voi olla, se ei voi olla mahdollista. Mennään katsomaan tänne, täällä aurinko paistaa täällä. Otetaan tosta noi aurinkolasit. Niin mennään nyt katsomaan sitä tänne parvekkeelle. Niin, eli mulla on asiaa vielä. Olikin asiaa teille. Sä kun toi aurinko nyt perkele paistaa tänne niin saatanasti. Älä nyt tänne paistele niin saatanasti. Häikii täällä, niin videokin menee vituiksi, kun aurinko paistaa. Niin. Wow, sitä mun piti just sanoa. Eli mä oon sitä nyt ihmetellyt tässä, että tämän osion käänsin tästä, että se ei sojota tänne päin. Tämä ei sojota tästä tänne päin. Niin sen olin vain kääntänyt eteenpäin, että se osoittaisi suoraan eteen toi. No ei tää nyt näytä videolla nyt niin hyvin kuin toi saatanan ryökäle paska paistaa. Perkeleen aurinko, mutta ei voi mitään. Jos video näyttää ihan perseestä, niin se on perseestä auringon takia, kun häikii videolle. Niin tämän olen vain kääntänyt tästä, ettei se sojota tänne päin. Tämä, niin miten voi etuhaarukka samalla pyörähtää ympäri, kun kaikki väittää niin saatana, että etuhaarukka on kääntynyt väärinpäin, niin miten se pystyy pyörähtämään, voihan se tosta, jos mä avaan ton ruuvin, niin voihan se pyörähtää, mutta katsotaan nyt, miten mä sen käännän sitten kaikkien mieliksi oikeaan suuntaan, niin kuin kaikki sanoo, että se on pyörähtänyt väärään suuntaan, kun minä en siitä tiedä mitään. Ei sano mulle mitään, että miten etuhaarukka, tämä etuhaarukka, olisi kääntynyt väärinpäin. Miten vitussa se voi kääntyä väärinpäin? Mä en ole mitään muuta tehnyt kuin kääntänyt tämän sojottaan eteen, eikä se sojota tänne satulaan päin. Niin, mitään muuta en ole tehnyt ja sitten on mukaan etuhaarukka kääntynyt väärinpäin. On se aika vittumaista, että se voi yhtäkkiä mennä näin perseestä, kun mä en tiedä siitä, mitä muuta en ole tehnyt. En ole mitään sellaista tehnyt, että se olisi niin kuin olisi kääntynyt väärinpäin etuhaarukka. Et näin, tällä kertaa. Tätä mä oon miettinyt, että miten se voi mennä, jos tämän yhden kohdan vain siirtää oikeaan kohtaan, ettei se ole tänne päin. Niin miten se voi mennä sitten tää kaikkien sano, niin kuin kaikki sanoo, että etuhaarukka on kääntynyt väärinpäin. Mä en tiedä siitä sitten itse mitään. Ei sano mulle mitään, että miksi se olisi kääntynyt. Mitään en ole tehnyt, en ole koskenut sillä, että se olisi etuhaarukka olisi pyörähtänyt väärinpäin. Näin. Ei tässä sen ihmeempää. Sitä mä oon miettinyt, että miten se voi mennä noin vituiksi. Mutta ei tässä sen kummempaa. Joo, näihin auringollisiin tunnelmiin täältä tähän. Tällaista olen miettinyt, että miten se voi olla mahdollista.